sovittiin, että nyt pidetään kunnon turvallisuuskoulutushomma. Tässä ei kannata ruveta nyt pihtaamaan. Eli nyt opitaan parhaalta. No niin, nyt kun on ihmiskohtaamiset on hallinnassa, miten toimitaan. Täysin tiedetään, mitä tehdään missäkin tilanteessa. Niin sitten täytyy vielä ne eläimet käsitellä, nimittäin Afrikassa on aika hasardi. No, nyt ollaan opittu itsensä Afrikan suurimmalta selviytyjältä, että miten eläinten kanssa kuuluu käyttäytyä, miten selvitetään vaarantilanteet niiden kanssa, ja musta ainakin tuntuu, että jokseenkin turvallisesti voidaan lähteä matkaan. Nyt on Afrikkaan hallinnassa. Niin. Tässä nyt 2 todistajan läsnä ollessa allekirjoitetaan mun testamentti. Näin mennään, vaikka! No, missä ollaan? Afrikassa ja harvemmin on näin hyvä fiilis pitkän lennon jälkeen. Ainakin autovuokravalikoimaa löytyy enemmän kuin Los Angelesissa. Parkkipaikat on heti suoraan näiden takaa. Esimerkillistä toimintaa, eikä mitään hihastrepiä eikä mitään tyrkyttä, ei muista. Tää on yksi tuli, mutta se häipyi heti kun vähän vine. Niin, auto saat. Hinta ei ollut ihan sitä mitä piti, eikä auto ihan sitä mitä piti, mutta kai se kelpaa. Noniin, nyt on auto hallus. Onko hallussa? Auto on suunnilleen hallus, mutta liikenne ei vielä. Paitsi se vaihdekeppi vissi on vähän outoa, kun se on vasemmalla puolella. Vaihdekeppi vähän voi tuottaa jotain ongelmia, mutta vilkku on sentään samalla puolella kuin Suomessa. Se on niinku... Vasen kaista. Hello. Onko se liian kees?
Aina liekeis. Tuo Hyvä päiväunet oli ja toinen tuli herättävä. kaveri nukahti kesken lauseen ja rupesi kuolemaan. Ihan voisi jäänyt junaalle. Kaikki paikat on kipeänä ja väryhtää ihan sairaasti. Nyt mennään syömään. Jos sulla olisi antaa mun adrenaliinipiikki, niin ehkä pystyisi. Tässä on meidän hotelli lounge-baari. Erittäin tyylikäs afrikkalainen safari lodge. Sisustus. Etelä-afrikkalainen safari lodge kuuluukin olla. Niin. Vaikka tämähän siis Pretorian melkein keskustassa, että ei ihan ole safari lodge. Ei, mut just tämmönen. Mahtava. Ja partsilta aika hyvät näkymät eteenpäin. Pretorian ylle. Intialaisessa kohta tulee ruokaa. Täällä on, en nyt sano erinomainen, mutta oikein hyvä valkkari, 2,5 € lasi. Täällä on niin lämmin, että varjos voi olla teepaidan kanssa ihan sopivasti. Erittäin hyvä fiilis. Koska kaikissa matkaoppais luki, että älkää missään nimessä aika Etelä-Afrikassa yöllä, niin totta kai me nyt ensimmäisen iltana lähdettiin sit pimeällä ajelemaan. Ei me lähetty, kun venyi vähän ruokailu. Oli niin hyvät intialaiset setit, että siellä kesti. Joo. No, toivottavasti päästään hengissä hotellille. Ei tää nyt niin pahalta näytä. Ei. Mä oon käynyt suihkukoppi avaamaan kaljatelkkiä, kun Jere haisee pahalta. En haise. Ja täällä on parempi valo. Valo on parempi kyllä. Herkkuhaju. Sun pitää kertoa, että mitä siinä lukee. Se lukee Stony Ginger Beer. Ja sit se on voimakas kuin vesiputous. Tai jotain. Haisee ihan sama kuin Jamaican root beer. Ja kun siis Old Jamaica root beer. Viisi tähteä. Et totta siis. On ihan pirun hyvä. En usko. Minä maistan myös. Maista. Noniin, eikö loistava? Haisee ihan inkiväriltä. Maistuu inkiväriltä, mihin sekoittuu sokeri. Olen positiivisesti yllättynyt, kyllä. No niin. Ihmeen hyvä. Eikö? En mä yleensä tykkää ginger aleista. Tää on aika hyvä. Mutta en mä tiedä pitää viittaa. 3. Se ei oo ginger ale, se on ginger beer. Samaa se on. 3. 3. Ja mä annan 5, niin 4 tähteä jo keskiarvota. Ei hullu meikalta juotavalta. Olisi pitänyt ottaa 2, jos mä olisin tiennyt, että olisit laskenut kesken. Keskiarvoa lasketaan. On herkku. Ai vitun paha. Maistuu ihan saippua. Hyvä musakaajalta. Ota yksi. En ota. Yhden vielä. Minun karkkini ovat hyviä. Täällä on yksi hyppysirkka. Mallia Afrikkala. Hyvin vittu, hyppys mun päähän. Vai? Kova, jumalauta. Mihin meni? Se heitti nuo uhittelusiivet auki. Näetkö se? Näin. Se kattoo mua. Ei saa. Se hyppii tuossa. Täällä on paljon koululaisia. Oletko sinäkin koululainen? En, mä oon henkisesti samalla tasolla.
Tätä aluetta kutsutaan ihmiskunnan synnyinkehdoksi. Täältä alueelta on löydetty kaikki varhaisimmat ihmisfossiilit ja monta eri kehitysvaiheet vielä. Kaikkien niiden fossiilit on löytynyt täältä alueelta. Eli näissä maisemissa ihminen on keksinyt tuleen. Täällä on juostu seeprojen perässä ja ties mitä kuule. Mahtava paikka. Ja täällä oli ihan loistava toi evoluutiomuseokin vielä täällä paikalla järjestetty. Sipsejä ja nyt. Afrikkalaiset pistää vähän liian tiukkaa sipsissä. Nyt en saa jumping jack, salt and vinegar sipsejä. Maistapa ja kerro. Keskiviikko on salt and vinegar ja nakkasipsejä. On popcorne. No. Ei niin paskata auto kuin vois kuvitella. Itse asiassa nyt kun toiseen vähän niin odottaa ja tottuu siihen makuun jo, niin ihan hyvin nää. Osaat sanoa popcorneja vois päätellä pakkauksen kannussa olevasta popcorneista. Niin. Mä vaan luulin, jos on sipsejä. Hyvin meni. Jumping jack, jumping jack. Anna vielä tähdet. 5 tähteä. Kaikilla on 5 tähteä tänään. Ei, on 2 tähteä. Saako ajaa jo? Saa ajaa. Kynnyn päälle. Liikkeelle lähtö. Tää on nyt Ville ensimmäinen kerta, kun sä ajaa tämmöstä vääränpuoleista autoa. Vai mitä? No. Jänskättääkö edes vähän? Kerran mä useamman kerran ajanut niin väärän puolella tietä, mutta en mä tälle väärän puoleista autoa ajanut koskaan. No, ikävä kertoa, kun ei pystynyt kuvaamaan, mutta nähtiin strutseja. Tai mä näin. Minä en nähnyt siis mitään. Niin. Monta strutsia ja pari sarvikuonoa näkyy tuossa, no ei ihan tien vieressä, mutta tuossa ehkä 100 metriä tiestä äsken. En ehtinyt kuvaamaan, mutta nähty nekin nyt sit. Uhuhu! Eikä vittu teki sen. Eka kertaa eläessään vääränpuolisella liikenteellä vääränpuolisella autolla. Heti Pretorian keskustaan. Pikkupätkä onneksi oli ensin moottoritietä ulkon tuolla London puolella, mutta sitten Pretorian keskustaan kikkailemaan. Vähän liikenneympyrää ja autoa sinne tänne ja laittomia hituksia ja kaikkea kivaa. Mut hengissä ollaan. Uhuhu! Juo nyt. Ota vähän se. Ihan peruskaalia. 1. Kiitos. Otan toinen windhook lightia. Toinen huikka. Toinen huikka. Ihan pahempi kuin eka huikka. Niin oli. Ota vielä 3. Se on vielä pahempi. En ota. Kiitos, riittää. Kiitos ja hei. Windhook kuittaa. Ja fyysikko tekee sähkötöitä. Joo. Vähän tähän kytkentyi Afrikan tyyliin. Melkein sopiva adapteri ostettiin kaupasta. Kyllä tämä pienen tunnauksen jälkeen on ihan sopiva. Onneksi aina Leterman mukana onnistuu sähkötyötkin. Kunhan viesteittäni sormen, niin kaikki on ok. Ui, oto, menee puolen väliin. Puhutan puolella. Vähän enää. Vähän vielä. Pitkien päiväunien jälkeen meikä vihdoin heräs ja saatiin soitettua tonne Wild Cheetah joku Research Center. Saatiin paikat sinne. Se on semmonen, että sinne pitää varata aina etukäteen. LPn mukaan viikko etukäteen, me varattiin tunti etukäteen. Tunti etukäteen. Ja riittävä oli. Nyt meillä on sellainen semikiire, tehtiin sinne ennen kuin se tämän päivän kiertohomma lähtee liikenteeseen. Mut paikat on. Hyvä. En välttämättä lähtisi. Toi on ehkä ensimmäinen fillaroitsija, kun on nähty. No kyllä se lähempää keskustaa oli joku toinenkin, mutta en kyllä lähtisi tänne. Mitä se huitua? En tiedä. Ties, me puhuttiin siitä.
hölmön näköinen kanalintu. Villieläimiä. Oi, sä näet lapsen. Malttamattomana cheetahia katsomaan. Cheetah! Ei, cheetah! Ei kun se olikin. Oli senkin nimi siitä. Niin oli. When we bring it in here, you'll also notice he's making eye contact. They communicate with the eyes. He's purring, not growling. He's a very happy cat. So you guys, if you come up, just relax, enjoy the experience. Look up and smile every now and then as well. He's a pretty happy cat right now. That's very cool. He's a big cat. Byron's one of our bigger boys on the farm. He weighs about 48, so he's quite a big boy. Sinne lähti kissa. And you're on a walking safari or game reserve and you see one of these in the bush, your first reaction would be, or you'd probably think it's a normal domesticated cat. Okay, but if you look twice, you can identify them because the African wild cat has got a red tinge to their ears, their hindquarters and their back. Okay, as soon as they start interbreeding with normal domesticated animal or cats, they lose that red tinge about after the 4th or 5th generation. Okay. 3 viikon ikäinen strutsin poikana. Nyt seuraavaksi nähdään villikoiria. Ja nämä on Afrikan toisteksi harvinaisimpia eläimiä. Niitä ei oikein ketään halua suojella, kun ne ei vissi ole kauhean kivoja eläimiä. And what they do is they tire out their prey firstly. Okay, they can reach between 40 and 45 kilometers an hour and they can sustain that for 12 hours at a time. Okay, so we call them the marathon runners of the bush. So after 12 hours chasing a herd of impala, you can imagine it's the old, the weak, the sick, the injured and the babies falling behind. And those are the ones the wild dog goes for. What they then do is one dog would split from the pack, come around, grab the prey by the nose to hold it, not to suffocate it. Another dog would split from the pack and then come and disembowel the prey. And the next one will take out the heart and lungs. Okay, and by this stage, the rest of the dogs are in an absolute feeding frenzy. They look like a pack of piranhas, ripping pieces of meat off that animal. But clinically, that animal is dead in less than a few seconds because all the main arteries have been severed. Okay, so Lovely bike here. All right. Toitte metsästysääni, millä pelottaa saalista.
Siinä on kuningas cheetah. Se on ihan eri värinen kuin normaali. Se on resessiivinen geeni. Ja ennen luultiin, että se on eri laji kuin nämä täplikkäät. Se on raidailla ne oli isot. Täällä ne on nyt Siitä parkki oli hieno. Kyllä. Alkoi vettä tulevaan loppuun kohde, että ne kaikki pennut ja muut, että ne meni sit sateensuojaan. Joo, se oli harmi, kun et pentua saatu oikein kuvattu eikä nähty. Mut muuten todella siisti kokemus. Mitä hän tekee? Ajaa sateessa takalukko auki. Hyvä meininki. No ei oikein, eksyttiin vähän, niin jouduttiin maksaa tietulle. Onneksi oli vaan 50 senttiä. Niin, ja tää roskikset palaa jossain slummin perukalla. Niin, mutta tää on tuttu paikka. Joo, tää on tuttu slummi. Ai joo. Hitto kesti kauan. En mä näe mitään. Drinksu Corners. Velmut. Voimakas, mutta elegantti. Ruohon, mikäs on fig? Figin ja limen aromeja. Miten kerroin muuta? Eiku viikuna? Viikuna, joo. Tässä on tuoreiden trooppisten hedelmien makuja ja pitkä jälkimaku. Eli kyseessä kaupan halvin valkoviini. Ei ollut halvin, toistaiseksi halvin. Toiseksi halvin, joo. Mut paikallista kuitenkin. Ei mikään. Niin, tää on Stellenboschista. Niin. Me ollaan havaittu siis pitkillä matkoilla, että niinku pullosuusta viini on parhaimmillaan. Ja lämpimänä. Mihin ollaan menossa? Ollaan matkalla nyt Pilgrims Rest-nimisen mestaan, tai itse asiassa on niinku Robbers Pass, missä meillä on hotelli varattuna viikoksi. Me pidetään sitä meidän beissinä. Siinä ympärillä on vaikka mitä kaikki aktiviteettipärinää. Sitten siellä on Krugerin kansallispuisto. On ihan siinä Porokuseman päässä. Kaikkea sitä joutuu tekemään. Kävelen täällä moottoritiellä, että me saadaan shotti. Robust. Mikä tää? Uncompromising energy. Aika samasta kuin R20. Suomalaiset kuulijat varmasti tietävät. Just hintansa väärti. 3+. Kyllä mä tätä toisenkin kerran ottaisin. Tosiaan kun se oli kaupan halvin. 3,5. Ei, voi 4kin antaa, koska jotain nyt sen verran hyvää ja halpaa. Pitää ottaa hinta aina huomioon näissä hommissa. Totta. Oota heilu, kun on moottoritien vieressä. Mm-hmm. Auto vetää ihan sairaasti oikealle koko ajan. Pysähdyttiin katsomassa renkaissa jotain vikaa, mutta ei keksitty mitään. Tää tuulee tosi kovin, mut... No, tää on tämmönen kevyt laatikko, et ehkä se sit vaan tuulee niin kovin, että vetää oikein. Toivottavasti. Koko ajan pitää niin väkisin vetää sille. No, ajellaan vähän eteenpäin ja katsotaan, jos tilanne muuttuu, jos tuuli kääntyy vaikka tai jotain. Tiedetään, että se oli tuulesta kiinni sitten eikä autosta.
Täällä sataa vettä ja tie yllättäen muuttus aika paljon huonommaksi. Joo, pikkasen. Tää näyttää Skotlannilta. Me oltiin vittu Afrikkaan. Tää näyttää Skotlannilta ja kelit on kuin Panamasta. Eli hyvä meininki! Erittäin rumaa, koska täällä on kylmä ja sataa. Respaita tehdään, se pitää rukoilla, jotta tulisi hyvä ilma. Eli Liastaan. täällä ei tule Täällä on hyvää. aina tällaista. Aina. Oh la la. Oh la la. Holy smokes. Aika moista. Ei tätä Kattokeen korkealla. Täällä ei ole internettiä, joten joutuu mennä ulos. Muuta ei puutu. Ei. Aikamoista sikailua meillä. Oho. Meillä on täällä oma tämmönen cottage attendance. Ja se voi tehdä ihan mitä vaan täällä, paitsi kokata. Niin täällä lukee. Se pesee, siivoaa vai laittaa sängyn petaa ja pesee pyykkiä ja tuo tuolta keittiöstä myös safkaa ja pesee meidän auton. Sitten pitää ilmoittaa etukäteen, jos haluaa. Semmonen tie, kun tänne Mutavelli tulee, niin voitais pyytää ehkä joka päivä autonpesuun. Niin. Kyllä. Mut sit tässä muistutetaan, että se on vaan sen tehtäviin kuuluu hoitaa 2 mökkiä. Ettei ei ihan hirveästi saa pyytää, että kuitenkin 4 tuntia päivässä on maksimi. Avattiin vähän ovi. Katsois mitä täältä löytyy. Meillä on oma baari. Tultiin tossa 5 ruokalajin illalliselta, joka maksoi 11 € per turpa. Erittäin huokea siis. Varsin huokea kyllä. Nyt täällä meidän omassa baarissa, jossa on takkana, juodaan Savannah Dry. Etelä-afrikkalaista siideriä. Ville kysyi ihan tosta baari Mikalta, onko nää siideriä? Viittikö se kysyä? Kysyttiin ja niillä oli monta erilaista. Mikä meininki? Mikä meininki vai? Niin. Ilma on aika ruma, mutta silti hyvä mieli. Me ollaan vähän eksyksiä. Tai ainakin mä oon. Oon mäkin. Mennään tänne päin. Jeh. Täällä on vannapetorakoja ihan liikaa. Kilsit with fire. Tossa on reppu. No niin. Tietenkin on paskeaisia sit meidän makuuhuoneen katto täynnä. Oi! Tapamme torakka wannabe-runkkuja. Ja nyt mä valmistan itselleni heittobumerangin näppärästi MacGyver-tyyliin sanomaisen palasesta. Ja mulla on tämmönen erittäin näppärä ilmastointiteipi, itse tehty rulla mukana. Kääritty pieni snädäri hässäkkä ilmastointiteippiä. Ennen mä kannoin mukaan semmoista tosi isoa ilmastointiteippirullaa. C-manilaa. C-manilaa. Sitä ei oikein annettu läpi turvatarkastuksissa, mutta tämä pieni teippirulla annetaan mukaan. Ja oikeesti mielettömän näppärä teippirulla on mukaan ihan missä vaan. Kyllä, suositellaan. Mä toimin tässä lataajana, mestaajana ja krematoijana. Eli Ville heittää ötökkää kepillä. Bumerangilla, niin, keppi joo. Nykyinen keppi, entinen lehti. Sitten kun tökkä putoo, niin paikallistetaan sen, meillä on lampuja. Sitten mä mestaan sen tällä lehdellä ja otan sen
pinseteillä ja krematoin tonne takaa. Aika lähellä, aika lähellä. Hei, se ylempi putos. Se ylempi putos. Vittu, mihin se meni? Spotting light. Se on ollut niin läheistä varmaan, kun tässä yksi osuu. Joo, se tuli shokkiaalto. Voi vittu, mihin se meni? Katsotaan, jos se oletetaan, että se putos suoraan, niin mitä se ottais päiväpeitoon? Nosta tuota reppua. Mulla on tässä mestausväline valmiina. Tuolla! Mestaus tää, kun mulla on kädet tänne. Ei mitään vittu, se on leppäkerttu. Saako muu runkku? Se on leppäkerttu. No voi vittu, ei se oo se. Ei me sitä haluta murhata. On söpö. No ei silläkään mitään, se meidän kämpäs kyllä. No ei, mut viedään se ulos, en mä tuu taas vastun murhaamaan. Mene sinne sisään. Noin, se on kaapattu. Se on siinä hallussa. Viedään ulos se. pelastaa. Sitten jatketaan murhahommia. Saalistusvietit ovat heränneet. Viimeinen mörrimöykky on tuhottu. Olemme jälleen turvassa. Mutta kuinka kauan? Sitä ei kukaan tiedä. Sitä ei kukaan tiedä. Sitä ei kukaan tiedä. Sitä ei kukaan tiedä. Täytyy myöntää, että on sitä rumemmistakin maisemista tullut herätty. Onko kivaa maisemata partsiltata? Ihan jees, mut niin kylmää, ettei kaikki vaatteet riitä. Kameran viimeiset hetket, se on viritetty auto ulkopuolelle. Nyt lähdetään ajelemaan. Tuota tultiin. Tässä näemme maankuulun nähtävyyden God's Window. Vasemmalla puolella vuorta saattaa ja oikealla puolella ei saada tällä hetkellä. Tuolla on pilviä ja tuolla paistaa aurinko. Tässä menee vuori Harjanne just tässä kohtaa. Mä oon jäänyt koukkuun Stoneihin. Tää on kuuma. Tää on jäätävän kuuma. Jäätävän kuuma. Sikamaisen kuuma. Helvetillisen kuuma. Ei kyllä oo. Tuolta puskee koko ajan kauheat tuommoista sumuniskaa. Niitä on 100% ja vähän ylikin. 110% kosteus. Joo, annetaan 110. Taas tuot turha reissu. No niin. Oi että. Ittiks tänne sit mennä? Ja saa ampua. Naurettavaa. Blind River Canyon, maailman 3. suurin kanioni. Tultiin katsomaan ihan jees näistä.
Tavattiin rento heppu tuossa sanoin, se heitti paljon läppää. Pelkää korkea paikka, niin se uskaltaa mennä sillan yli. Apinat riehuu tossa meidän parkeen. Vaan näkyy oksat heiluu ja kauhean meno. Dataa sademetsässä. Kyllä. Tässä auringonvalossa on pikkusen huono tehdä näitä kuvaeditointeja, mutta ja tästä niinku ehkä 3 väriä erottaa. Lähdettiin kävelemään 5 kilometrin leikkiä sademetsään. Eihän, joku 7. Ihan sama. Hämä häkki kipes naamalle. Tuli viha rankka, hämähäkin vei. Hämä häkki kipe enää ei. Kuuman ja kostean, tunsin mä sademetsän. Jeh. Täällä on hitusen kosteet, jos linssit menee huuruu itsekseen. 100. Ja me ollaan oltu täällä koko päivä. Ne ei oo mitenkään kylmempiä kuin ympäristö.